Eipä hei, mustia. Jenkkien laskottimen rakennus jatkuu edelleen. Tästä tuli vähän turha pitkä operaatio, mutta onneksi sitä voi kelailla tai jättää katsomatta. Mä sen säätelin tässä etuvilkkua vähän pienemmäksi ja ehkä on edelleen vähän sivussa. Täällä itse asiassa autolla puuttuu nimi. Tää on vaikka Yanke. Ja sitten tää niinku auton malli on toi Yanke. Eikö sä tahtoo, että Lotkotin? Tai Yanke Lotkotin. Lotkotin. Trim 1, Family 5. Variant 5. Family 1. Variant 1. Jatketaan tätä keulalla. Rekisterikilpi. Musta concept. Keskelle ruutua. Ehkä ylemmäksi. Rekisteri. Tämä voisi olla täällä sivussa jossain tälleen. Tai tuo keula tai kyljessä. Mutta jo toi keskikohta on vähän on saanko täältä vaihtua taas kromiseksi? Kaikki. Kromista on Amerikassa kyse. Nyt uppoo vähän tyhmänästi tuonne puskurin sisään, mutta minkäs teet? Sitten vähän antaa skuuppi tuohon keulalle. Tuosta tollanen. Moottori kuitenkin sen verran jyhkeä ja noin, niin saadaan muutenkin vähän muotoa tähän, omaa muotoa tähän autolle. Saa pikkasen kaposempi. Ei kun kaposempi. Ja sitten ventsejä. Tuosta olisi tuollaista tuommoista ilmanottoa. Saadaanko nyt jotenkin ne silleen? Okei, no se ei täytä mitenkään hyvältä. Näyttää kyllä erittäin kehnolta. Noin päin ja sitten aika paljon pienemmin. Jotenkin tuohon ikkunan alle. Onko näitä osia ei pysty muokkaamaan kovin paljon, niin näistä tulee vähän tämmösiä. Tossa ne sopisi aika hyvin. Mä tonne päin ja pistetään pituutta niihin vielä. Niin. Siitä tulee ilmanotto vähän sisäpuolelle. Tänne keulaan nyt mietin, että tänne pitäisikö tuonne pistää yksi rivi noita ilmanottoaukkoja, mutta ehkä ei tarvitse. Eikä toi kone. Toikaan oikeastaan tarvitse. Saanko tämän pistettyä? Tämä kääntyy noin päin. Tämä kääntyy tuohon. Menee meidän tuonne alle. Tämähän se on mielenkiintoinen konsepti, että olisi pistänyt tuohon skuuppiin kiinni, mutta siihen niitä ei saa, joten se siitä sitten. Vaikka tämä on amerikkalainen laite, niin jos tämä on tuotu Suomeen, siinä pitää olla silloin sivussa vilkku, joten laitetaan sinne, olisiko tuossa kohtaa vilkun paikka ja se tietenkin kromisella kehällä. Ei tuota muuttaa mitään. Onko tuolta sitten toi kromi? Ja kromi. Krominen vilkun toi kehus. Kehus. Kehys. Toivottavasti sen kans. Kyllä. Katolle ei oikeastaan ole mitään, mitä pitäisi tehdä sinne. Oven kahvat. Amerikkalaisia kahvoja voisi edustaa toi tyyli, tai itseasiassa toi. Vähän isompi, koska amerikkalaiset on isokäsisiä. Vähän kaposempi. Sitten siitä otetaan kopio tälle toiselle puolelle. Pistää tohon noin, koska se ei tonne mene. Joo. Sitten olisi peräpuoli. Aloitetaan tämän helpommasta. Pistetään tännekin
Number plate, miksi sä annat mulle... No niin, sieltä. Concept siihen keskelle ja sitten pistetään pakoputket sinne. Siinähän oli, että kaksi tota putkea tulisi takaa. Tää ei kuitenkaan laita kuin yhden putken tänne. Tulisi tohon. Ja sitten mirrori. Kaksi putkeahan tänne laitettu. Kyllä se kai johonkin menisi kiinni sitten. Se kyllä näytä siltä, että se mihinkään kytkisi niitä, mutta... Alemmaksi. Koska ne ei tuohon kromisen puskuriin kyllä koske. Tai siis koskee, mutta tota... Ei saa tulla sen läpi. Aina kovin pahasti. Patch bumper bar. Miten ne voi tehdä tämmöstä... puskuriin... tämmöstä möykyt. Ja saadaan sitten vähän uutta ilmeistä taas tänne keulaankin. Keulan tekemisessä ei mennytkään niin hirveän kauan. Tämä on kyllä kauhean näköinen. Koska täällä bumper barin... mitään muuta. Mikä hitto tää on? Ah, niin se on niinku... Okei, tommonen niinku... Joo. Niinku ton muovinen puskuriosa siihen. Latappas nyt se sieltä. Ja nyt otetaan ensinnäkin tuon... Ah, se tulee tommonen. Tommonen kisko siinä. Se nyt ei ole kyllä ihan tarpeellinen. Jos sais laitettua vielä lisävalot tänne, laittaisin keltaiset valot tonne. Että saahan täältä laitettua headlightsit. Onkohan täällä mitään oranssia valoa? Ei tää nyt itse asiassa olla. Se on pistänyt pikkuiset nelimuotoiset laatiot valot tonne. No, mutta emme laita sinne kuitenkaan sellaisia. Oven kahvat, takavalot. Toinen Suomessa menee helposti tuntikausia. Täällä nyt ihan suoraan tuohon muotoon sopivia valoja taida olla. Tuossa Bemarin valot tuo. Tosta itse asiassa toi voisi olla aika lähellä semmonen, mikä sopii suoraan tähän malliin. Ei se nyt hirveästi kansi kyllä lähteä taistelemaan. Toi on kyllä... Toi olisi ihan sopiva malli tuohon. En mä lähde kyllä arpomaan sitä yhtään enempää. Toisaalta toi... tuon kanteen takalukkuun laittaa toi teksti. Sitten... antenni. Törrättäis niinku tälleen poikittain, kukaan tolleen antenneja pistä. Mä musta toimii vähän niinku tikkarina täältä keulasta. Ei. Antenni toi aika tänne perään sitten varmaankin. Vähän hassus kulmas tossa, mutta... tehdään vielä toisella puolella mirror ja... tossa. No, ehkä sä oot tossa. Kaksi antennia sojottaa siellä. Mut. Bumper bars. Mä olen varma, mitä nää... näiden funktio on. On tarkoitettu, että nää on puskurit. En mä ymmärrä. Tuonne sitten oli spoiler. Pistää yksi... jos sen saa tuon silleen niinku... fiksun näköiseksi. Tämä on liian pitkä. Pitkä. Ei se kyllä tuohon sovi. Ei sovi tuohon tyyliin. Mä haluan, että tarpeeksi olla kyllä taputeltu tää. Foil cap puuttuu. Tohon noin ja
taas kromiseksi. Miksikäs ei? Toisaalta tässä voisi olla tankisyöttö täällä takana. Niin kuin joissa jenkkilotkottimissa on. Ja se on tossa ihan hyvä. Sitä muuten ei voi kopioida, vai voiko? Voi. No en mä sitä, että yksi riittää. Yksi riittää. Mä olisin tässä kromilistan tähän sivuun, mutta semmoista ei ole tässä. En ainakaan löytänyt. Tämä on hirveän paksu. Ei se... Kromiset listat tähän pitäisi saa kylkeä, mutta ei näistä nyt ole siitä... Tosiaan tuon kahvat tulee tuonne, eihän se toimi siihen hommaan ollenkaan. Sehän on ihan hirveetä kuraa semmonen. Lip. En usko tarvitse spoilereita, ei tarvitse vingeillä ainakaan. Scoopi. Oli vent. Mitä tarvitseeko tää takana olla jotain? Itseasiassa tuohon C-pilariinhan voisi pistää jonkun sopivan näköisen ilman ulostuottolaiteen tai aukon. Vaihtoehtoja ei vaan ole kovin montaa sopivaa. Tosta ja sitten toi. Sitten aika paljon pienempiä. Tohon ja sitten käännetään se. Noin ja sitten. Paitsi että. Oikein haluan asettua taas siihen. Ei se oikein asetu siihen silleen fiksusti. Tässä on niinku toisinpäin melkeinpä. Tää on just mirrorin tosta. No mirrori, mutta siis toi. Tässä on muokattu silleen kun vedettyy sivuttaan. Että ei se tossa, ei se toimi. Ei. Reset rotation, reset scale. Aha, se. Tehän sitten vaan tonne pienempi. Paitsi että... Onko täällä mikään mikä olisi tasakulmainen? Ei ole, kun nämä kaikki on jonkin suuraan suuntaan vinossa. Toi voisi ehkä toimia. Sekin uppoutan kyllä niin syvälle tonne pilariin, että ei se kyllä toimi sekään. Ei sinne saa. Ei siihen ole semmoista, mikä ei uppoisi tonne peltiin niin syvälle, että se näyttää siltä, että se ei kuulu syy. Kyllä tässä kohtaa joku ilmanotto tai ulosvientiaukko niin olisi ihan looginen. Ihan tarpeellinenkin. Ei hirveän syvälle. Tässä on jotenkin säädetty, että se ei olisi niin pohjalla. Toi voisi ehkä toimia. Ei isoksi kuin pitkäksi. Väärään kohtaan sun nakki. Ei se toimi. No way, Jose. Toi ei uppoisi ehkä ihan niin paljon sinne. Kavennetaan ja pidennetään se tuohon. Sieltä sitten taas kromit päälle. No joo. Se oli ihan pitkä. Se on vähän kaposempi. Kyllä se vähän rikkoo ton linjan, mutta minkäs teet? Se on saanut niinku sillä 500 tältä puolelta ja 500 tältä puolelta, mutta en mä lähdeksi lähteä etsimään enempää niitä semmosia viistopuolia. Sitten oikeastaan muuta kuin fixturit on tehty, tekstit puuttuu.
Ehkä kirjoitan tänne jonkun logon vielä tonne taakse. Keulaan ei sitä tuu, mutta mä piirrähänä pistän tonne. Mennään tuota. Tuota. Ja sitten A. Mä otan sen suoraan siitä A-aksi, kun pitää Y. Yes. A. N. Ja sitten K. Tiedän, että ne on nyt suorassa siinä, vaan me pitää vähän säädellä sinne vielä. Jotenkin nämä kirjaimet, miksi se näyttäisi aika hyvältä, kun topikko se olemassa toi A. Tämä näyttäisi vähän apuviivoja, mitä voisi vedellä tuonne. Ne voisi vähän mallalla lisää meitä. Junk. Tänne voisi pistää joku litran numeron tuonne. Vaikka tässä moottorissa nyt oli potkaksi 7-litrana. Ihan lunttamassa moottori täältä jostain. Joo, 7-litrana. Fixtures. Tähän tälle puolelle 7. 7-0. Ei numeroista, ei kun kirjaimista, kun numeroista. Tonne alas. No. Kyllä. Sitten 0. Tässä on nyt semmoinen, että jos mä laitan nää toiselle puolelle, niin sehän menee väärinpäin. Pistetään täällä jotain olla. Mistä laittaa? Pistettäisiin keksit jostain O-merkissä tai osata jostain muusta. 70 ja täällä lukee sitten 07. Aha. Se vetikin sen sitten. No ei se mitään, tehdään tänne uusi. Paitsi tuon pitää toki unmirror sitten jotenkin. Tuo nolla saa tossa, mutta sitten laitetaan tänne uusi 7. Niin kuin, no itse asiassa tuon päälle. Noin, ja sitten tämä 0 siirretään tuohon, niin se näyttää tarpeeksi oikealta. Aha. Tai ees kannat sinut myöskään mirroroida, koska sehän nyt sitten voi sun saakeli. On tosta mallia tosta oven alareunasta, niin se. Tonne. Yes. Ja sitten 0. Yes. Se ei saada piste välissä, mutta nyt on vähän laiska. Tässä on mennyt tähän videoon niin paljon aikaa, että ei tarvitse enää hieromaan sitä. Sitten käydään koeajalla, tai ei koeajalla, vaan testiareenalla katsomassa, mitä tälle pääsee. Ja tämä on sama testtrackki, mikä löytyy siitä viimeisestä drivista, joten tällähän se on aika loogista käydä pyöräyttää testi pyörimään. Ja jotta se menisi koko aikaa, niin pistetään nopeus 5x:llä. Ajat tuli sieltä. En osaa sanoa, kun hyvät vai huonot ajat, mutta semmoista ajat kuitenkin tuli. 209 kilsaa top speed. Sataan keskinopeutta mainittuna jossain. 21 on varmaan. Olisiko se 21 ollut keskinopeutta? No joo. Minä exportoin tämän tuonne PMC Driveen ja seuraavan videolla toivottavasti päästään testaamaan tätä itse asiassa siellä PMC Driveen puolella. Tämä oli tämmöinen aika pitkä sarja. En tiedä, katsoko tätä kukaan, mutta tuli kuitenkin tämmöinen tehtyä, niin eikä siinä muuta. Hei hei.